tänään meillä on HVS-huippupelaaja Grigori haastateltavana. Me ollaan täällä Tampereella tennisturnauksessa ja mä esitän sulle nyt muutaman kysymyksen. Miten on pelit tänään mennyt ja miten sä kuvailisit sun pelejä? Joo, ensimmäinen peli meni aika huonosti. En halunnut taistella, en tiedä miksi. Mut sit seuraavat kaksi mä keräsin itseäsi ja aloin pelaa hyvin. Niin, joo. Okei. Mitä muita lajeja kuin tennistä harrastat tai olet harrastanut? Joo, no mä harrastan nyt jujutsua ja tennistä. Okei. Sitten on, mikä on kaikkein parasta tenniksessä? Tenniksessä, no urheilu ja se mitä siinä niinku tehdään tenniksessä. Sehän voi niinku riippua, että jos on vaikka joku laji, jos tehdään jotain mikä ei ole niin kivaa, niin sit se ei ole niin kivaa. Mut tenniksen niinku, tennis on kivaa. Mikä on seuraava kisa tai turnaus, mihin osallistut? Joo, siitä mulla ei ole vielä tietoa, mutta on tulossa jotain ihan varmasti. Kiitos.